Olen tosiaan Jari Alava, johtava asiantuntija bakteeri-infektiot-yksiköstä, ja tässä on lyhyt katsaus meidän yksikön toimintaan, vähän taustan toimintaa, mitä me tehdään. No ihan perusasiat, me sijaitsemme kokonaisuudessaan tällä hetkellä täällä Helsingissä Ruskeasuolla. Meidän laboratoriotoiminta on kaikki siirretty tänne, ja se on hyvä muistaa, kun meillä lähetetään näitä bakteerikantoja, että ne tosiaan täytyy kaikki nykyään lähettää tänne Helsinkiin. Yksikön toiminta perustuu lakiin ja asetuksiin, joista sekä vanha että uusi tartuntatautilaki, samoin kuin nämä tietyt Euroopan neuvoston ja EU:n päätökset on varsin merkittäviä ja ohjaa meidän toimintaa. Erityisesti nämä koskien tätä epidemiaselvityksiä, mikrobilääkäristöisen seurantaa ja sitten osallistumista muun muassa näihin EU:n ylläpitämiin verkostoihin. Samoin kuin sitten esimerkiksi toimilupalausunnot ja tähän zoonoosin keskuksen toimintaan osallistuminen, mutta mä pikkusen palaan näihin vielä myöhemmin tässä esityksessä. Jos mä jaan sitten toisella tavalla tämän, miten yksikkö toimii, niin täällä on oikeastaan kolme tärkeää aluetta, mitä meillä on. Yksi on jatkuva infektiotautitilanteen seuranta kansallisella ja kansainvälisellä tasolla sillä sektorilla niiden mikrobien kanssa, missä me työskentelemme. Mä tulen kohta niihin uudestaan. Me kootaan tietoja Suomesta ja tehdään myöskin laboratorioanalyysejä näiden mikrobien osalta. Sitten me olemme mukana raportoimassa ja tiedottamassa näistä löydöksistä ja sitten omalta osaltamme myös arvioimassa rokoteohjelman vaikuttavuutta. Ihan konkreettisesti me osallistumme myöskin tiettyjen epidemioiden selvitystoimiin tekemällä laboratorioanalyysejä näille meidän lähetetyille bakteerikannoille. Ja sitten meillä on myöskin rooli kansallisella tasolla ennen kaikkea laboratorioiden ohjeistamisessa. Eli me olemme tehneet erityyppisiä, tai olemme olleet mukana tekemässä erityyppisiä ohjeita, ja sitten pidämme näistä laboratorioanalytiikkaan liittyvää koulutusta ja esitelmiä vuosittain. Järjestämme tämmöisiä tapahtumia myöskin, missä kliinisiä laboratorioita koulutetaan. Meidän tärkeimmät asiakasryhmät on ehdottomasti kuntasektorilla tällä hetkellä nämä hoitavat yksiköt ja laboratoriot näiden epidemiaselvitysten osalta ja myöskin se, että me keräämme erilaisia tietoja ja myöskin analysoimme näitä bakteerikantoja näille laboratorioille ja tuotamme näitä ohjeita. Eli tämä kuntasektori on tällä hetkellä tärkein meidän asiakasryhmä. Me toimimme paljon myöskin ennen kaikkea Euroopan tautiviraston ECDCin kanssa, jonkin verran myöskin WHO:n kanssa. Lähinnä se on tietojen välittämistä täältä Suomesta sinne Euroopan tautivirastolle. Ja myöskin me olemme yhteistyössä ministeriön kanssa, sosiaali- ja terveysministeriön kanssa. Lähinnä se on, että otamme osaa lausuntojen antamiseen. Me ylläpidämme tiettyjä kansallisia asiantuntijatyöryhmiä ja olemme mukana lakien valmistelussa ja sitten myöskin ohjeistamassa näitä lakien toimeenpanoa. Jos mennään vähän tarkemmin siihen, mihin sektoriin meidän yksikön toiminta sitten keskittyy täällä mikrobiologian alueella, niin mä oon tähän luetellut kaikki meidän tärkeimmät mikrobit, mihin seurantaan ja mihin epidemiaselvityksiin me osallistumme. Meillä on nämä monireseptiset bakteerit, joista on monia tuttuja täällä, MRSA, VRE, ESP ja CPE. Me toimimme tällä hetkellä referenssilaboratoriona Suomessa näiden osalta. Meillä on varsin iso ja merkittävä mykobakteerilaboratorio, jossa analysoidaan ja tyypitetään kaikki Suomessa eristetyt mykobakteerin tuberkuloosiskannat. Mutta me teemme myöskin maksupalvelutoimintana muiden mykobakteerien kanssa työtä, lähinnä herkkyysmäärityksiä ja mykobakteerien tunnistamista. Meillä on ruoka- ja vesivälitteisiin bakteereihin keskittyvä referenssilaboratorio, ennen kaikkea salmonella, sikella, ehekki ja listeria on tällaisia bakteereita. Jonkin verran muidenkin ruoka- ja vesivälitteisten bakteereiden kohdalla aktiviteetteja, mutta se on selvästi vähäisempää. Meillä on hengitystiebakteerit, erityisesti pneumokokki, jonka seuranta on tärkeää varsinkin tämän kansallisen rokoteohjelman vaikuttavuuden arvioinnin kannalta, mutta myöskin sitten tämmöisiä vakavia infektioita aiheuttavat bakteerit, kuten meningokokki, kuuluu meille, samoin kuin hemofilus influenssiin. Sitten meillä on joukko tämmöisiä muita, tällä hetkellä ehkä vähäisemmässä roolissa olevia bakteereita, kuten Clostridium difficile, Legionella ja A-ryhmä streptokokki, joista me keräämme edelleen bakteerikantoja ja seuraamme tätä infektiotilannetta näiden osalta Suomessa.
Ja meillä on referenssilaboratoriotoimintaa myöskin. Sitten kokonaan oman laboratoriotoiminnan ulkopuolelle menee kaksi asiaa meillä, joka on tämä, että me seuraamme yleisellä tasolla Suomessa, miten mikrobilääkärisenä kehittyy. Se on tämä FINRES-toiminta, mikä meillä on. Minulla on tästä pieni esimerkki kohta. Ja sitten toinen merkittävä asia on tämä, että meidän yksikkömme antaa kliinisen mikrobiologian laboratorion toimiluvasta lausuntoja. Tässä on esimerkki tartuntatautirekisteristä ja kuinka paljon vuosittain on löydetty MRSA-kantoja Suomesta ja mikä niiden osuus on sitten veriviljelylöydöksistä. Tämähän on kliinisten laboratorioiden tuottamaa tietoa ja tartuntatautirekisterin ilmoitettuja tuloksia, mutta se mitä me teemme täällä on, että me kaikki uudet MRSA-löydökset tyypitetään meidän laboratoriossa. Meillä on aika hyvä käsitys siitä, millaisia MRSA-kantoja Suomessa esiintyy ja miten niiden määrät nousee tai laskee vuosittain. Ja myöskin se auttaa, on mukana tässä tätä tärkeää tekijä, kun tehdään epidemiaselvityksiä. No, tämä FINRES-toiminta on siis THL:n ja kliinisten laboratorioiden yhteistä tiedonkeruutoimintaa, jossa me keräämme kliinisten laboratorioiden tuottamia herkkyysmääritystietoja ja kokoamainen yhteiseen tietokantaan, josta ne on periaatteessa kaikkien saatavilla, mutta se mitä me teemme myöskin niistä, niin on tämmöinen FINRES-raportti vuosittain, josta saadaan käsitys siitä, miten noin yleisellä tasolla mikrobilääkäresistenssi Suomessa kehittyy. Ja tämä toimii myöskin tämä FINRES-tietokanta siinä materiaalina, mistä me toimitamme Euroopan tautivirastolle heidän tarvitsemat resistenssitiedot Suomesta. Me annamme tosiaan vuosittain kymmenistä jopa satoihin lausuntoja kliinisten mikrobiologian laboratorioiden toimiluvista. Varsinaiset toimiluvathan myöntää aluehallintovirastot, mutta THL on jo pitkään antanut lausuntoja siitä, että millaista tämä toiminta kliinisessä laboratoriossa on, ja se on meidän yksikköömme sijoitettu tämä toiminta tällä hetkellä. Pääosa siitä toiminnasta, mitä me tehdään, niin raportoidaan tavalla tai toisella, ja tartutaan, että Suomessa on hyvä paikka, mistä löytyy tietoa, mitä me olemme tehneet vuosittain eri mikrobien osalta. Näistä ohjeista, miten laatimisessa tai suosituslaatimisessa me olemme mukana, niin tässä on yksi esimerkki, mikä tuli julkistettiin viime vuonna, eli tämä oli ohje monesti bakteerien laboratoriodiagnostiikasta, joka tehtiin meidän johdolla, mutta yhdessä kliinisten mikrobiologian laboratorioiden asiantuntijaryhmän kanssa. Ja julkaistiin sitten viime vuoden alussa. No, kansainvälinen toiminta on meille varsin tärkeää, varsinkin tiedon välittämisen osalta. Me välitetään tietoja tällä hetkellä ennen kaikkea tänne ECDC:n ylläpitämään testitietokantaan. Mutta myöskin esimerkiksi tähän elintarviketurvallisuusviraston raporttiin. Ja se, mitä tulevaisuudessa resistenssitietojen osalta tulee olemaan, niin me välitämme myöskin WHO:lle tietoja. Meillä yksikössä toimii useampiakin ECDC:n kansallisia asiantuntijoita eri mikrobien osalta. Jonkin verran me teemme myös tieteellistä tutkimustyötä edelleen, ja siitä tulee julkaisuja. Ihan viime vuosina me ollaan viimeisen 3 vuoden aikana ollaan hyvin perusteellisesti keskitytty siihen, että me uudistetaan meidän laboratoriotoimintaa aika perusteellisestikin. Me olemme ottaneet käyttöön uutta molekulaarista diagnostiikkaa, eli semmoista koko genomisekvensointia, joka perustuu uusiin tekniikoihin. Ja tämä on semmoinen menetelmä, millä me nyt korvaamme pääosan ennen käytössä olleista menetelmistä. Osa on jo korvattu nyt ja tulevaisuudessa ehkä vielä lisää. Varsinkin epidemiaselvityksessä tämä tulee olemaan erittäin, erittäin tärkeä työkalu, ja tavallaan tällä konstellamme varmistetaan myöskin, että me pysymme tässä kehityskulussa mukana, joka on varsin nopeata itse asiassa tällä hetkellä. Tässä oli oikeastaan tämmöinen lyhyt kuvaus siitä, mitä meidän yksikkö tekee, ja millä sektorilla me toimitaan ja ketä meidän asiakkaitamme on. Kiitoksia.